ehkä niinku kuukauden tai silleen, niin mitä jos mulla on ollut joku E. coli-bakteeri jonkun kuukauden siellä paksusuolessa tulehduttamassa mun kroppaa. Ja mä oon silti aivan niinku hulluna tehnyt tätä diettiä ja niinku matkustanut ja niinku kaikkea. Ja nyt mä alan niinku turhautua, että mikä vielä voi mennä tällä dietillä niinku pieleen. Niinku kaikkea p***aa, mitä tässä on ollut, että voi p***elee. Että voisiko nyt vaan tää mennä niinku hyvin. 7. heinäkuuta, joo. Tosiaan viime viikolla tulin sieltä Kroatian matkalta ja mullahan oli aika jäätävät vatsaoireet siinä vaiheessa. Ja se polvi oli turvonnut. Ja nyt sitten maanantaina kävin lääkärissä ortopedilla näyttää sitä polvea. Se sanoi, että se polvi on ihan rauhallinen, ei siihen tarvinnut edes, tai niinku ei punktoitu sitä, ei otettu sieltä mitään nestettä pois. Ja sitten laitettiin sinne kortisonia, ja sitten mä selitin, niin kuin kaikki me selitetään kroonisesti sairaat, että mun arvio on, että mulla on joko se suolistobakteeri, ja siitä sitten se polvi niin kuin otti itteensä, tai sitten siellä treenin aikana mä olen sen loukannut. Ja nyt sitten kävi ilmi, että se on se suolistobakteeri. Eli sain tänään Mehiläiseltä noita laboratoriovastauksia. Ja mulla on sekä kampylobakteeri että E. coli-bakteeri. Eli what are the odds? Että en saa vain yhtä suolistobakteeria, joka tekee suolistotulehduksen, joka vaikuttaa mun reumasairauteen, vaan saan kaksi. Ja sitten ei voi olla varma, että kuinka kauan se on ollut, koska mulla on, anteeksi, graafinen selitys, mutta niin kuin ollut vatsan kanssa ongelmia tässä nyt sitten jo kuukauden. Eli kakka on ollut eri väristä ja kuukauden ajan, ja mä ajattelin, että se johtuu nyt vaan siitä, että mä oon ketodietillä. Mutta se voikin olla, että on ollut E. coli-bakteeri, joka aiheuttaa paksusuolen tulehduksen. Joo, että onko joku ihme, että on ollut vähän rankkaa. Ja heikottaa ja että niin kuin mikään määrä nesteitä ei niin kuin viime viikolla auttanut. Että nyt se vatsan toiminta on niin kuin vähän rauhoittunut, mutta koska mulla on taustalla siinä se reaktiivinen niveltulehdus, niin mun on pakko syödä se antibioottikuuri tähän suolistohommaan, jotta se häädetään se kampylobakteeri sieltä. Koska jos sinne jää se kampylobakteeri, niin silloin se voi edesauttaa sitä, että toi polvi turpoaa jatkossakin, ja mitä enemmän siellä on nestettä siellä polvessa, sitä enemmän sinne niveleen tulee vahinkoa, kun mä sitä käytän. Mä aika HC-tyyppi, kun mä täällä puoli tuntia poseerasin ja sitten seuraavaksi treenille. Onneksi on kevyt viikko, mutta tolleen tossa poseerauksessakin, kun pitäisi hirveästi vatsaa vetää sisään ja pitää sitä ryhtiä, niin hyvä se on yrittää, kun on niin turvaksissa, kun on 3 suolistobakteeria. Infectious gut bacteria. Ja what is this? Täällä kattokin vuotaa. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness if you wanna
moves so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take. Joo, mun ystävän Iidan piti tulla tänne Vaasaan käymään. Mut sillä on Crohnin tauti, niinku suolistosairaus. Ja kun mulla on 3 bakteeria, jotka voi tarttuu, niin ei se päässyt. Ja nyt on niinku kevyt treeni tehty. Tähän meni suunnilleen 40 minuuttia. Toi viimeinen hyvä huomentaliike, niin niinku napsuu lihakset ja jänteet ja kaikkea. Et mun pitää varmaan oikeesti noudattaa sen hierojan neuvoja ja ruveta rullaan noita jalkoja. Ja tota, nyt on niinku hauska, kun mun mielestä mulla on nälkä. Mutta kun mä en voi olla oikeastaan varma, että onko tää vatsakipu nyt sitä, että mun sattuu niinku vatsaan niiden bakteerien takia. Vai että onks mun nälkä, kun vatsaan sattuu. Joko tai. Nyt sitten vielä tunnin aerobinen ja sitten se oli siinä. Nyt mä olen kotona ja olen rauhoittunut siitä aamun kiukusta. Ja haluan niinku teillekin lukea, koska tää on niin hauskaa. Duodesim-lehti, eli tää lääkärilehti, on nyt mun lähde tässä. Otsikkoon matkaripulin välttäminen ja hoito. Matka eli turistiripulilla tarkoitetaan ulkomaan matkalla saatua suolistoinfektiota. Eli se on nyt mitä mulla on. Yleisin terveysongelma matkalla, bla bla bla. Aikuisen lievä ripuli hoidetaan riittävällä nesteen nauttimisella ja ruokavalion kevennyksellä, johon liitetään tarvittaessa oireenmukainen lääkitys. Kyseessä voi olla myös elintarvikkeiden tai juomaveden välityksellä aiheuttunut ruokamyrkytys. Turistiripulin käytetyimmät kriteerit ovat vähintään 4 vesilöysä, noudattava ulostetta 24 tunnissa sekä vatsakivut, pahoinvointi tai kuume. Vaiva on kiusallinen, pilaa tärkeitä lomapäiviä, voi aiheuttaa pysyviä haitta- ja jälkikomplikaatioita. Eli siis maanantaina mä olin siellä Mostar Kravitze Falls siellä reissulla ja siellä mä söin sen salaatin. Ja sitten täällä lukee, että... Sairastumisriskiin vaikuttavat paljolti matkailijaan liittyvät tekijät, kuten immuniteetti, minä, ravitsemustila, kilpailudietti, perusterveys, selkärankarajoma, reaktiivinen artriitti, fibromyalgia, mitä näitä nyt on, maan happamuus, suolen motiliteetti ja suolen normaali flora. Altistavina tekijöinä, this is the kicker, on pidetty muun muassa ruokailua ravintolassa, erityisesti seikkailumielistä ateriointia paikallisissa ruokailupaikoissa. Ja mä nauroin ääneen, kun mä luin tätä tekstiä, kun mä tein cross-trainerissa aerobista, että erityisesti seikkailumielistä ateriointia paikallisissa ruokapaikoissa, niin sen ainoan kerran, kun mä menen ulkomailla ravintolaan, niin mä menen Bosnia-Herzegovinassa. Immuunipuutteisen potilaan matkaripulin tunnistettavat aiheuttavat ovat useimmiten samoja mikrobeja, jotka voivat aiheuttaa immuunipuolustukseltaan terveellekin ripulin, mutta tauti on usein vaikeampi, kroonistuva ja uusiutuva. Ja mulla oli siis kampylobakteeri ja sitten sekä mehiläinen äpistä, kampylobakteeri positiivinen ja sitten sekä EPEC että EAEC E. coli-bakteeri. Eli 3. 3 suolistobakteeria yhdeltä reissulta. Mä en kestä. Tätä ei voi niinku, siis vaan mulle voi tapahtua näin. Ja siis mähän niinku 6 päivää kun olin, kato kun se alkoi keskiviikkona.
kun maanantai mä olin, niin se iti sen 2 vuorokautta, niin keskiviikko, torstai, perjantai, se matkustuspäivä Suomeen, se oli aivan järkyttävä. Kun mä ajattelin, että mä siellä passin tarkastuksessa paskon housuihin, se oli ihan hirveetä. Sitten lauantai, sunnuntai, maanantaina vielä, niin 6 päivä. Vatsakipujakin on ollut, mutta kun mä en tosiaan nyt erota, että onko vatsakipeä vai että onko tota niinku nälkä, koska sekin on niinku tosi voimakas vatsakipu nyt se nälkä, kun on oikeasti nälkä. Mitä sitten vielä täältä mä kertoisin? Käytännön ongelma on, että lomalle lähtiöitä on vaikea motivoida noudattamaan ohjeita niin hyvin kuin pitäisi sulissa. Välttämään riskiruokia juomia, eli salaattia, majoneesia, tartarpihviä, kylmää lihaa, kylmiä voileipiä, paarista astettuja ruokia, vesijohtovettä tai virvokkeiden jääpaloja. Niin mä söin siellä salaattia, siinä oli majoneesia, ja sitten mä olen pessyt hampaat sillä vesijohtovedellä, mikä oli varmaan kans virhe. Et olis pitänyt niinku, käyttää ihan sitä pullovettä siihen hampaiden pesuunkin, joo. Vaikka se nyt ei ole mikään niinku third world country, se Kroatia, mutta niinku silti. Et siis kun tulokset puhuu puolestaan, kun mulla on 3 suolista bakteeria, niin 3. Et onneksi mulla ei niinku ole kroonista suolisairautta todettu. Et siis IBD:tä tai IBS:ää on epäilty niinku aikoinaan, mutta siihen ei ole löytynyt mitään. Et on tähystetty yläkautta ja on tähystetty alakautta ja niinku tavallaan se suoli on todettu niinku normaaliksi. Mutta sitten täällä sanotaan, että nekeille tämä on vaarallinen, mikään näistä, että jos on jersiiniä, salmonella, kampylobakteeri tai näitä E. coli-bakteereja, niin tässä, jotka kuuluu riskiryhmään. Potilas on HLA-B27 positiivinen, olen, on aiemmin sairastanut reaktiivisen artriitin, minä. Eli mulla on toi reaktiivinen artriitti puhjennut silloin 2008 kampylobakteerin seurauksena, ja nyt mulla on taas se sama bakteeri, että onko joku ihme, että se polvi turposi. Ja sitten 2012 sain sen Kiinassa, sen salmonellan, ja siitä se polvi turposi, niin mä luulen, että mä saan sitten huomenna antibiootin, kyllä, koska sitten täällä lukee, että yleensä menee niinku itsestään ohi terveillä ihmisillä. Mutta että immuunipuutos, täällä on nyt oireenmukainen hoito. Ripulin tärkein hoito on nestehukan korvaus ja ruokavalion muutos akuutissa vaiheessa. Suositellaan, että pidättäytyy alkoholista ja kahvista ja maitotuotteista. Ja sitten, että immuunipuutteinen potilas hoidetaan herkemmin antibiootilla. Eli mä saan tästä nyt varmaan niin kuin antibiootin. Eli niin kuin, tilanne on se, että 10 weeks out kisoihin. Mun ensimmäisiin fitnesskilpailuihin. Ja mä sain 3 suolista bakteeria ja oon ollut vesiripulilla viikon. En suosittele sitä niin kuin laihdutuskeinona kenellekään, koska voin sanoa, että kaikki tulee ulos. Tässä voi vaan niin kuin nauraa enää, että onhan tää nyt ihan järkyttävää. Silti viime viikolla niin ei multa jäänyt kuin 1 jalkatreeni tekemättä, jonka mä kompensoin yläkroppatreenillä. Ja sitten tällä viikolla maanantaina laitettiin kortisonia polveen. Sitten tiistain mä lepäsin ja nyt on torstai ja mä olen nyt jo saanut niin kuin kiinni mun askeltavoitteen. Eli silti viikon keskiarvo on 10 000 askelta päivässä. Tällä hetkellä mulla on alla 260 minuutin aerobista ja 2 salitreeniä. Okei, annetaan nyt full information, eli siis mulla päätettiin, että pidetään kevyt viikko, että mä selviän tästä. Eli mun treenit ei kestä kuin 30-40 minuuttia. Mulla on vaan muutama sarja per liike ja kaikki kevennetyt painot. Mut sitten niin kun ensi viikosta lähtien ei ole enää kevennettyä viikkoa. 5 treeniä viikossa ja 5 tunnin aerobista, eli 10 treeniä viikossa. Koska mä laskin, että mun ei aika riitä siihen, että mä tekisin kaikki aamulla. Että mun täytyy tehdä silleen, että aamulla ennen töitä on dynaamiset venyttelyt, treeni, poseerausta. Sitten illalla aerobinen poseerausta. Joo, niin mä sen ajattelen.
sillä mennään. Oli niin hyvä, kun tuossa, missä se on se uusi fitnessurheilijalehti, minne mä vein sen. Tässä. Eli kun ostatte fitnesspassin, jos olette fitnessurheilun harrastajia, niin saatte tämän lehden kotiin. Ja täällä oli tässä. Kivun estetiikka. Eli tämän koko artikkelin idea oli niinku se kipu. Että siis tää sattuu, tää diettaaminen ja salilla oleminen. Että on lihaskipu ja diettikipu ja kaikkea. Ja sit mä oon vaan silleen, että oh, no big deal. Mä olen krooninen kipupotilas. Silleen, että tää on niin normaalia. Haloo, vatsabakteerit menee nälän kanssa ja silleen, että niinku 10 minuuttia ennen aerobisen loppua, niin musta tuntui jo siltä, että mä en pysty enää, että kun vatsaan sattuu niin paljon. Ja silti mä vaan pystyin. Että se niinku mental strength, mikä on oikeasti kroonisesti sairailla, jotka on kaivaneet itsensä ylös sieltä, eivät jääneet sinne maahan, koska tämmönen niinku sairastaminen niinku oikeasti lyö maahan. Enhän mä nyt normaalisti olisi näin iloinen ja niinku ottaisi tätä näin kevyesti, vaan jos tää ei olisi jo normaalia, kun mä olen jo 14 vuotta sairastanut, niin että tää ei ole ensimmäinen kerta, tää oli jo kolmas. Mähän menin sinne ortopedille sillä tavalla, että mä sanoin, että kaksi vaihtoehtoa, joko mä olen saanut suolistobakteerin, joka triggeröi reaktiivisen niveltulehduksen, tai sitten mä loukkasin sen treeneissä. Niin, jompikumpi. Ja toinen vaan teki työtä käskettyä. Oli kerrankin lääkäri, jonka eko ei tullut tielle, että potilas tietää, mistä hän puhuu. Että mulla on se historia ja ymmärrys. Ja mä olin oikeassa. Mä itse diagnosoin itseni, ja mä olin oikeassa. Ollaan me vaan aika sissejä. Mä tiedän, että siellä on monta kroonisesti sairasta, jotka mua seuraa ja katsoo tätä ihan hullua menoa. Niin, että siis hats off to you. Kyllä. Mut hei, nyt on ihan oikeesti niin kova nälkä, että mä lopetan tähän. Tää oli tämmönen niin kuin järkyttävän pitkä monologi. Mutta mä luulen, että te kestitte sen. Meni vähän niin kuin podcast-jaksosta, että kannattaa jotain samalla tehdä, kun kuuntelee. Mutta kiitos taas kerran, kun kuuntelitte ja katsoitte ja seuraatte ja olette kiinnostuneita ja kommentoitte. En muuten jaksaisi enää dietillä tehdä näitä videoita, ellei olisi sitä niin kuin interactive approach tässä. Jos haluatte nyt jotain, mulla oli mielessä, että voisi tehdä niin kuin My Dayn esimerkiksi. Sitten mulla oli mielessä, että voisi tehdä uuden Mitä syön päivässä -videon. Sitten jos sellainen kiinnostaisi, että tämä on mun niin kuin elämäntapamuutos kautta fitnessmatka, että mistä mä oon oikeasti lähtenyt 2015, niin sellaisia ideoita mulla oli seuraaviin YouTube-videoihin, että kommentoikaa, mitä te haluatte. Niin I will try to make it happen. Kiitos! Muistakaa peukottaa ja sitten seuraamatta. Moi moi!